Tässä videolla keskitytään BMW E46 etupään rakenteisiin. Kannattaa tsekata edellinen video, siinä me käytiin radalla ja varsinkin oikealle päin käännettäessä kovissa vauhdissa se alkoi tosi paljon rytkyttämään ohjausta. Tarkistetaan löytyykö siitä jotain väljää ja selkeitä vikaa, millä päästäisiin siitä ongelmasta eroon. Jes, ei muuta kuin asiaa. Tää muuten on meidän vetoauto. Tehdään siihen tässä samalla vähän vuosihuoltoa, mutta täytyy vaihtaa Bemari tähän tilalle. Bemareissahan tää tukivarsi tämmönen kolmiomallinen, eli siellä on pallonivelet täällä nurkassa ja tuossa kohtaa ja sitten täällä taaemmassa päädyssä on tämmönen kumipusla. Ja ensimmäinen arvaus mulla oli, että tämä kumipusla täytyy olla niin huonossa kunnossa, että se päästää sen jotenkin liikkumaan tämän tukivarren. Päättelin oikeastaan siitä, koska tuo takapään puslat oli niin pahassa kunnossa, että mahdollisesti se olisi täälläkin. Tätä kun tuosta liikuttaa, kun vääntää tuossa tällä tavalla, niin näkee, että se liikkuu kyllä tuolla. Eli se mitä mä oon tutkinut, niin jonkin verran sen kyllä kuuluukin liikkuu tuossa, että siellä on kumipusla ja sitä pitääkin pystyä tälleen sorkkaraudalla varmaan jonkin verran tuossa liikuttamaan. Eli tää ei välttämättä ole kriittinen ongelma ja muutenkin tää pusla näyttää päällisin puolin ihan kohtuulliselta eikä aivan täysin kuluneelta. No mitäs toinen puoli? Eli aika saman tuntunen. Joka tapauksessa mullahan ne uudet puslat jo tänne on, että ne tulee kyllä vaihtoon, mutta mun mielestä näissä ei nyt ole suoraan se vika, mitä me tässä etsitään. Mä muutenkaan täältä nyt löydä sillä suoranaisesti mitään täysin irrallaan olevaa selkeää vikaa ja kaikki tuntuu suurin piirtein olevan tuossa paikallaan ja edes nämä kallistuksen vaka ja tangon päät ei ihan käsin kosketeltava väliltä tunnu. Öljyä sieltä jonkin verran vuotaa, mutta se nyt ei ole tässä ongelma. Tämä on varmaan ohjaustehostimen öljyä. Jonkin verran tämä pusla, eli kallistuksen vaka ja tangon, tämä kuskinpuolinen pusla, tuossa on vähän väliä, mutta se ei nyt aiheuta tätä meidän ongelmaa kuitenkaan. Siihenkin löytyy uusi pusla tuolta jo. No joo, sieltä ei meinannut millään löytyy nyt sitä vikaa ihan suoraan, mutta sitten onneksi kaveri kävi tässä tallilla ja ravisteli tätä rengasta vaan ja sanoi, että oot sä huomannut tämän, eli täältähän löytyy iso klappi. Ja näkyisikö tästä kulmasta, jos mä nyt sitä ravistelen. Sen verran iso tuo klappi tässä raidetangon päässä, että mä luulen, että se jo yksistään pystyy aiheuttamaan sen ravistuksen, mikä siellä nähtiin. Eli se menee vaihtoon. Toi toinen puoli sen sijaan ei nyt ainakaan tunnu väljältä. Pitää harkita, jos ne vaihtaisi kuitenkin molemmat tässä samalla ja voisi sanoa jättää varalle ton toisen ja mahdollisesti jos joskus jotain radalla käy, niin sen pystyisi vielä lennosta vaihtaa. Tätä alustaa kun tässä tutki, niin sellainen mielenkiintoinen havainto täällä. Tässä on siis tää hammastanko, ohjaustehostimen putki. Ja täältä takaa näyttää, että joku täällä on haljennut kokonaan ja sehän on
Sehän on siis moottorin kiinnike. Eli moottori ei ole siis ollut kiinni laisinkaan tältä toiselta puolelta, vaan se on ihan kokonaan irti. Ja muuten silloin se vaihdelaatikon takakannakkeenkin toinen kiinnitys oli irti, eli se on ollut kahdesta pisteestä koko moottori tässä kiinni. Katsotaan näkisikö täältä paremmin sitä. Sillä on tuolla ulkosyrjällä tuo kumityyny, mikä on tarkoitus, ja se on kiinni runkoon, eli tuohon etuakseliin, ja tää kiinni sitten moottoriin. Se on kokonaan revennyt toi kahtia tää osa. Ja samalla, en tiedä näkyykö tuossa kamerassa, mutta tonne moottorilohkoon on katkennut ainakin yksi kiinnitysruuvi. Ihme hyvin tuo moottori on tuolla pysynyt paikallaan, vaikka se ei kovin monesta pisteestä ole ollut kiinni. Se ei ole syynä silti siihen ohjauksen rytkyttämiseen. Meidän täytyy vaan metsästää uusi moottorikiinnitke sinne. Puretaan joka tapauksessa tuo etupääkin nyt pois, koska sinne tarvii saada ne uudet puslat, eli ainakin alatukivarrat lähtee sieltä, kalistuksen vakaa ja myös kalistuksen vakaatangon päät ja se raidetangon päät uusiksi. Eihän sitä tiedä, jos päästään vielä ajamaan asfalttiradallakin, jos ei muuta, niin odotellaan sitten jäitä ja mahdollisesti jotain jääratapäiviä ja mennään sinne ajamaan, joten ei tää nyt ihan, ehkä tästä alkaa semmoinen talvikausi nyt sitten. Pari uutta lelua tuli tallille hankittua, eli Motonetilla on tämmönen 199 oleva renkaanvaihtosetti. Siihen kuuluu tää ilmakompura ja pulttipyssy ja siihen tuli 2 ampeeritunnin akku ja laturi mukaan. Mä siihen pakettiin laitoin vielä 2 5 ampeeritunnin akkua ja lisäksi muutama tämmönen renkaanvaihtohylsy. Ihan ensimmäiset kokemukset tästä näyttäisi hyvin aukeavan rengaspultti. Tulee ihan hienosti kyllä ulos, mutta melko äänekäs kone, että kun tässä muutaman kerran näitä ruuveja on aukannut ja testaillut sitä, niin melkein kuulosuojaimia pitäisi käyttää. Tää ilmakompura vaikuttaa sillä saavan ihan ilmaan renkaisiin hyvin ja tää mittari ei kuitenkaan kovin ehkä ihmeellinen tässä ole, että se menee jännästi tonne niin kuin 10 baariin asti, että kovin tarkkaa, että sillä kyllä rengaspaineita sitten saa, jos olisi tarvetta ihan kymmenyksiä baareista katsoa. Tää on kuitenkin ihan mukava peli, ollut pitkään jo harkinnassa, kun mulla on tuo vanha kiinalainen painelimella toimiva versio. Mutta joo, ei nyt ihan mikään Milwaukee, mutta tää on semmonen niin kuin varmaan semmonen semi-halpa, semmonen väliinputoja, ei ihan halvin, mutta jotain siltä väliltä. Ja Milwaukee ei vielä täällä tallilla sponsoroi, niin jätetään heille se mahdollisuus tulla tässä myöhemmin mukaan. Ja mennään nyt ryobilla tästä edespäin sitten. Tästä sitten altapäin, miten tämä moottori kiinnikin, nyt sen näkee tässä paremmin. Eli se on täysin tuossa hajalla ja vaikuttaa siltä, että tämä moottori makaa nyt vähän tämän etuapurungon päälläkin tossa. Eli mä vähän taidan sitä tunkilla nostaa. Muun muassa tätä moottorikiinnitystä ei saa tuosta pois, koska se on tiukasti jumissa tähän tämän pakosarjan eli tämän katalysaattorin kohdalta. Se ei siitä varmaan tuliskaan pois. Joo, pitää vähän tunkata tuota moottoria ylöspäin ja ehkä laittaa jotain tänne väliin, että se pysyy nyt tilapäisesti kohdallaan.
Moottorikiinnikö on nyt irti. Tuonne on katkennut ruuvi. Aika hankala paikka. Toivotaan, että saadaan pois se sieltä. Muutenhan muuten on ehjiä nämä kiinnityspisteet, eli tuolla on ruuvi kiinni. Tota ei tossa ollutkaan. Moottorin kiinnike sieltä lähti tällaisena irti. Eli että on toi pala. Ja missä se yksi pala on. No tää on tää kumityyny. Tää nyt vaikuttaa ehjältä. Tuossa. Nämä ylemmät ruuvit on molemmat oli katkenneita. Ja sen lisäksi niin, hetkinen siis näinhän päin se onkin siellä. Joo, eli ylemmät ruuvit on nämä. Ne oli molemmat katkenneita. Ja alapuolella nämä taas sitten oli kiinni. Joten olisiko siinä käynyt sillä tavalla, että ylemmät ruuvit kun on katkennut, niin se kaikki kuorma on mennyt tänne alemmille kiinnitysruuveille ja tänne pisteille, jolloin se on vain yksinkertaisesti tosta pärähtänyt halki. Joo, no en tiedä. Tuossa on siis yksi ruuvi, mikä sieltä lähti. Se oli onneksi katkennut sillä tavalla, että siitä sai sormilla kiinni ja sitä vaan pyörittämällä tosta, niin se tuli eikä tarvittanut mitään sen ihmeempää. Tuolla vielä yksi ruuvi on paikallaan. Katsotaan miltä se näyttää. Elikkä tuolla on toi ruuvi ja sitä on vähän vaikeampi tästä nyt saada pois. Niin kuin näkyy, mä sitä aloitin jo tämmöisellä pistepuikolla kevyesti naputtelemaan, että jos sitä saisi pyöritettyä. Ja mun mielestä se rupesi siitä jo vähän niin kuin pyörimäänkin ja lähtikin aluilleen. Katsotaan saadaanko se tälleen pois, ettei tarvitsisi mitään. Kevyesti kun pyörittää, niin se sitten aina välillä tulee ja pienellä naputtamisella se sitten näyttää pyörivä auki. Tässä ei oikein ole tilaa kovin paljon lähteä poraamaankaan mitään, eli sitten toinen vaihtoehto olisi tietenkin se joku vastakierretappi juttu. No niin, sehän tuli sieltä. Ei tarvitse alkaa hitsaamaan muttereita kiinni siihen tai millään vastakierretapillakaan peleilemään. Näitä jälkiä kun katsoo tässä, niin tähän on siis pakosarja hakannut tähän päähän ja tähän päälle, tämän pellin päälle. Siinä näkyy selvästi jälkiä. Ja pakosarjassakin on tossa jälkiä, eli tämän katalysaattorin kohdalla. Ihme, ettei ei ole murtunut tää koko pakosarja jostakin. Esimerkiksi täältä näyttää ihan suht ehjältä. Toi olisi saattanut mennä ihan huolellakin hajalle tossa kun tuo koko moottorin paino on ollut periaatteessa tämän pakosarjan päällä ja hyppinyt siinä. Otetaan tää toinenkin tukivarsi täältä pois. Ja tässä huomasin, että tällä on nyt jotakin käynyt. Tää kilpi on tän näköinen, eli se on näistä ruuveista vaan, kai se on vaan ruostunut läpi. Sen verran erikoinen muotoilu tällä jarrukilvellä, että mietin vaan, että onko tällä joku merkitystä jäähdytyksen kannalta mahdollisesti. Täällähän on tuolla pyöräkotelossa, tuolta tulee suoraan niin kuin puskurin edestä tavallaan joku ilmavirta putkikin siellä olemassa ja tämä muotoilu on tämmönen. Jarru levy pyörii tässä
tuolla etäisyydellä ja vanne menee tosta yli, jarrusatula on täällä, niin olisiko tämä muotoilu sitten tehty niin, että se jotenkin jäähdyttääkö se sitä paremmin sitten vai ei. En tiedä, en jaksa selvittää sitä nyt oikeastaan. Voisin nyt yrittää silleen korjata tänne, että mä avaan vaan nämä ruuvit ja laitan vaikka vähän isommat prikat tohon alle, jolloin se pysyy tuolla. Ja jos se ei onnistu, niin sitten mä vaan sahaan sen tosta ja poistan koko jarru tän kilven. Vähän vaikea ehkä sahata rälläkälläkään kuitenkaan täältä pois, koska tuossa pyörii se ABS hammaskehä ihan todella lähellä ja riskinä, että on kyllä, että senkin sitten sahaa siitä pilalle. No, kokeillaan ehkä fiksata ja annetaan se olla tossa. No niin, riittävän hyvä. Nyt se pysyy siinä. Hankala mutteri. Tää menee tosta kohtaa tän etupalkin läpi tonne. Eli toi mutteri täytyy saada auki. Mulla ei ton kokosta kiintoavainta nyt satu olemaan, eli se kun 21, eikä sitä pysty hylsyllä räikälläkään vääntämään, kun tässä on nämä ohjaustehostimen putket edessä, enkä viitti niitä purkaa. Niin, eiköhän mennä vanhalla kunnon ruotsalaisten keksinnöllä. Okei, sit sen pitäisi lähteä, kun vähän annetaan vasaraa tuon kylkeen. Joo, ei mitenkään kauheassa kunnossa. Ei ole murtunut ja vaikuttaakin ihan suoralta. Ja tää takimainen puslakin, vaikka se tuossa liikkuu, niin se todennäköisesti kuuluu ehkä tollanen ollakin. Ei siinä varsinaisesti mitään löysää ole, mutta se on pehmeä. Ja niin kai se alkuperäisen kuuluukin olla. No uretaanithan on sitten huomattavasti paljon kovempia. Sen verran brutaali oli se mun pallonivelen ulos puristaja, että meni mä annoin siihen aika paljon voimaa. Se kulma ei ehkä ollut ihan hyvä siinä, miten se oli asettunut se työkalu, niin en tiedä näkyykö tosta videolta. Mutta tämähän on kierro tää pää. Joo, näin sitä tulee paskottua kaikki irrottaa. Sitä olisi muuten varmaan ollut ihan hyvä nivel. Se on tosi jämäkkä tossa eikä turhaa siinä heilu. Onkohan nää vaihettavia vai meneekö tässä koko tukivarsi uusiksi? Täytyy vähän selvittää. Mä tiedän, onko tää tarkoitus tästä puristaa ulos ja silleen vai mikä tän juttu on. Pitää katsoa. Toisen puolen tukivarre. Tää nyt on niinku kunnossa, mutta tää taas sitten tuntuu väljältä, eli eiköhän ne mene vaihtoon molemmat.
Mun ei kyllä kannata näitä tukivarsia, jos ne menee sitten koko tukivarsi uusiksi, niin oikeastaan edes ellei mä löydä jotain käytettyä halpaa. Uutena tuskin kannattaa, koska sittenhän mä tietenkin menisin mieluummin johonkin semmoisiin tukivarsiin, jotka soveltuu tuohon ratakäyttöön paremmin, eli niissä on säädettävyyttä ja se tuo ehkä sitä rengasta vähän ulospäin tossa. Mutta joo, selvitetään. No, tää jää nyt odottamaan vähän osia. Samalla kun silloin huomasin aiemmin, että tää auto ei ihan istu suorassa, niin rupesin katsoa näitä jousia. Toi ainakaan tää oikeanpuoleinen jousi ei istu tuohon lautaseen kunnolla. Se pitäisi tuo pää olla tuolla, eli mahdollisesti se on vaan tossa jotenkin kieroon laitettu. Se kannattaisi varmaan nyt ottaa tuo koko tolppa irti. Vasemmalla puolella se on niin kuin oikein tossa. Ei näytä olevan poikki kuitenkaan kumpikaan jousi yläpäästäkään, eli sikäli ehjie. Katsotaan. Se tuli sieltä ulos. Kuuluuko tän olla tällainen? Ei varmaan, täytyy ottaa tosta auki. Siellä varmaan toi mutteri vaan tähän päähän ja puristetaan jousi kasaan ja avataan se mutteri. Muutakin voitaisiin purkaa ja vähän tutkia tarkemmin näitä. Kyllä ne ainakin samalta näyttää. En olisi yhtään ihmetellyt, vaikka noissa oli jotain eri pariikin. Tuossa lukee Sassi ja täällä joku BMW-leimat. Molemmat varmaan niin kuin alkuperäistyyppisiä. Molemmissa on toi tommonen aika väliä. En tiedä miten tää nyt pitää olla. Katsotaan tonne mitä tää on syönyt. Löytyy vaan yksi jousenpuristi. En tiedä mihin on toinen kadonnut. Näitä niin harvoin tarvii. Vaihtoehtona on, että joko mä lähden hakemaan tämmöstä kaupasta tai sitten tehdään semmoisilla menetelmillä tää mitä ei noihin videoille ehkä kehdata edes laittaa. No joo, eihän tää nyt niin hasardi. Jos toista puolta puristaa ruuvipenkillä ja toista puolta tällä jousipuristimella. Tällä on pakko ottaa niinku 2 kierteen yli. Täältä toiselta puolelta sitä ei saa, kun tää jousi on sen verran lyhyt. Niin se puristuu nyt vaan tosta yhdestä välistä. Mutta toivotaan, että saadaan sinne sen verran väliä, että päästään avaamaan tää sitten vaikka pulttipyssyllä. No, kyllä se ehkä vaatii paremmat työkalut. Tää on siis pohjassa ja se on niinku lähtenyt jo ihan hyvin täältä irtoamaan tosta jousilautasesta, mutta silti nämä päät on kyllä tukevasti vielä kiinni ja puristaa siinä. Eli se jousi ei ole tossa niinku irrallaan vielä. Vielä pitäisi saada enemmän puristettua näitä kasaan ja tällä työkalulla sitä ei enää enempää saa. No ehkä mä annan sen nyt vielä olla ja en uskalla tästä välissä lähteä vielä avaamaan tuota ruuvia, koska niin kuin sanoin, niin ainakaan takaisin sitä sitten ei enää saa, kun tää antaa vielä ihan hyvin painetta ja tää on tosi tiukasti tässä vielä tää viimeinen kierros tätä lautasta vasten. Joten ehkä me annetaan nyt olla, avataan toi ja katsotaan jotain parempia työkaluja. Tässä kävi nyt sillä tavalla, että mä rupesin avaamaan tätä juttua ja tämmönen mikäli vanha jousipuristi, niin sehän on tohon kiilautunut nyt tää ylempi leuka niin, että se itse asiassa ei enää suostu aukeamaankaan sieltä.
Mä sitten uskaltauduin vaan ja vedin tuolla pulttikoneella tämän. Se tuntui olevan aika lähellä jo niin kuin löysä, niin avasin sen. Eli täytyy hankkia tuohon kasausvaiheeseen paremmat työkalut, mutta tossa toi nyt olisi. Eli saadaan se jousi tosta pois. Jotenkin. Ampuuko se tosta vielä? Ei kai. Katsotaan. Annas toi kamera tohon. Nyt meidän täytyy tietenkin tää jousipuristin saada pois. Ehkä mä avaan vaan se tosta ruipenkistä, avitan sitä tästä ja yritän saada sen tosta sitten auki vaan. No olipahan taas. Tää hankkii paremmat työkalut, en mä saa noilla takaisin ainakaan enää. No niin, sitten on paketteja tullut täältä. Moottorikiinnitys. Eli avataan. Siinä olisi se, onko se sama 2211. Mites se oli tässä? 2211. Koodit mätsää. Kyllä se varmaan ihan oikea palikka on. Tää tuli kans jostain eBaystä, Liettua, eiku Latviasta. Joo, mä tilasin jo tällaisen kerran joltain suomalaiseltakin, mutta hänellä varmaan puhelin tippui vessanpönttöön tai jotain muuta vastaavaa, kun ei enää yhteydenpito onnistunut maksun jälkeen. Mutta joo, ei jäädä sitä itkemään. Muutama kymppi oppirahoja siinä meni. Tää vaikuttaa ihan ehjältä. Päästään etenemään hommissa, eli lyömään tää paikalle ja saadaan moottori kunnolla kiinni tämän vanhan hajonneen tilalle. Ja mitäs muuta täällä sitten on? Okei. Eli uusi raidetangon pää. No joo, missä se vanha on? Vanha on tossa. Paljon järeemmä oloinen. En tiedä, onko tää... Ei, kyllä se taitaa olla ihan sama. Bilsteinin merkkinen nyt ainakin kuitenkin, ettei ihan halvinta, mutta ei se silti paljon maksanut. Halvimmillaan alle 10 ja tää oli joku 17 varmaan ja tulikohan sinne edes mitään postikulujakaan päälle. Tosta Trodo taisi olla tällä kertaa taas toi paikka, josta ostin ton. No mitäs mä nyt tälle kakkaläjälle sitten tekisin, eli kunnollinen toi BC Racingin alusta, kunnon koilit joka nurkkaa, joku 1100 jotakin. Varmasti olisi hyvä setti, tosin täytyisi varmaan, jos laittaa sen täyskoilijutun tonne taakse, niin täytyisi se iskari yläpää, ne pitäisi vahvistaa. Olisi varmasti hyvä. Tai sitten joku halpa Max Speeding Rods, josta löytyy paljon maksettuja arvioita netistä selvästi. Ja kun siihen pääsee vähän sisälle niihin oikeisiin kommentteihin, niin se ilmeisesti ei ole kovin hyvä, eikä jopa niin, että tämä alkuperäinen on parempi kuin se. No sitten olisi yksi vaihtoehto laittaa vain joku madallusjouset ja joku kääntyvyyssarja. Ja sitten pitäisi varmaan olla noin kamperin säätöön jotakin lisäpalikoita. Mutta sitten taas kannattaako kaikkea investoida, jos menee lopulta kuitenkin siihen kunnolliseen koilisettiin, kun siinä tulee mukana jo toi kamperin säätö. En tiedä, en osaa nyt päättää sitä asiaa. Ainakin tällaisena tämä alusta niin kuin näkyy. Takapäätäkään ei tunkattu ylös ja siellä on maavaraa tuolla päädyssä varmaan 20 senttiä. Se on jotenkin aivan uskomattoman korkea tällä hetkellä.
En tiedä mistä johtuu. Mutta joo, joko mä laitan vaan tän läjää. Täytyy näitä puristella näitä iskareita. Se tuntuu jotenkin oudon löysältä toi etupää. Niin, en tiedä. Kannattaa laittaa vaikka video tuohon kommentteja, mitä mun pitäisi tehdä tää alustan kanssa. Auto alun perin oli tarkoitus rakentaa todella halvalla budjetilla. Nyt siihen on mennyt se reilu 5 tonnia. Se on aika iso osuus. Se 100 000 alustasarja. Varmasti kiva, mutta kun ei se jää siihen, sitten täytyisi säädettäviä tukivarsia ja kaikkea muutakin kyllä olla. Joo, ei se lopu koskaan. Niin tää jousihomma vielä, niin täällä yläpäässähän on tämmönen kuulalaakeri. Ei nyt sinänsä näytä mitenkään hirveältä ja tää ympärys on kumia tässä. Ja se välyys, mitä katsoin tuossa aiemmin, niin se ton verran toi laakerista niin on klappia. Silti tässä ei ole semmoista, kun liikuttaa sitä tavallaan näin päittäin, niin ei ole mitään välystä. En tiedä, kai se kuuluu jonkin verran antaakin tälleen periksi, kun sehän riippuu, että miten kamperit ja kasterit säädetään, niin se täytyykin tässä päästä elämään. Että pääasia, että siinä ei ole klappia sitten näin niin kuin radiaalisuunnassa. Vähän oli niinku liian pitkä toi ruuvi, eli melkein meni, mutta jäi tuo prikka jäi pyörimään tohon, eli se pohjasi se ruuvi selvästi. Nyt on vähän lyhennettynä ja laitoin vielä pikkasen kierrelukitetta, niin ei tarvitse niin överiin kiristääkään näitä. Alumiinilohko, niin ei tiedä sitten kuin herkästi se tosta korkkaisi. No niin, motonettiin tultiin ja täällä on vähän öljyjä osteltu jo. Nää menee Kiiaan tuohon mun vetoautoon ja siellä on sitten löyty noin alapalloniveletkin. Motonettihan käsittelee asiakkaita aina potentiaalisesti vähän varkaina, niin tää on vähän kiusallinen tää boksi aina tässä. Mutta ei se mitään. Mitäs öljyä se manuaalilaatikko sitten söi? Jotenkin ymmärtänyt, että se pitäisi olla tämmöstä, joka on niin kuin lähtökohtaisesti automaattilaatikkoöljy. Mutta lukeehan siinä manual transmission. Ehkä pari purkkia tuota. Mä luulen, että siellä sisällä olevat öljyt on mitä on ja olisi kyllä parasta katsoa, onko siellä mitään ja vaihtaakin ne, ettei tuhota vaihelaatikkoa. Tarviiks mä nyt jotain tämmöstä ruiskua niiden vaihelaatikkoöljyjen vaihtoon? Ainakaan siis näistä suorasta ei saa kaatamalla. No, en tiedä. Ei vittis kaikkea krääsää turhaa kaustella. Joo, mä oon varmaan tää Motonetti maininnut niin monta kertaa näissä mun videoissa, että Motonetti saisi alkaa mua sponsoroimaan. Jousatkin pitäisi saada nippuun ja tällaisethan mulla oli, tai yksi tällainen, jonka mä jo sinne tuhosin. Ei varmaan kannata samanlaista ostaa enää, koska musta tuntuu, että toi ei toimi siinä. Tähän muita täällä. Joku ratkaisu siihen täytyy keksiä, että mä saan sen jousen nippuun. Joku halpa. Joo, kun tää on joku aivan eri kuin tää tuote. Mutta 4062 pitäisi olla joku vähän vastaava kuin tää, mutta semmonen niinku parempi malli. Mistäs mä nyt sen löydän? 4062, siitähän se löytyy. Mitään kuvaa. No netissä oli kyllä kuva näistä. En tiedä, onko tästä mitään muuta iloa, kun ne on pidempiä. Mä sitä pituutta olisi mitenkään niin tarvinnut siinä vaan.
järkevämpi tapa puristaa ne. En mä tiedä, ehkä mun on pakko ottaa nää vaan mukaan. 40. Kyllä me jotenkin se saadaan. Otetaan toi setti nyt sitten. No, mitä sitä tuli nyt ostettua? Sattumalta nämä tukivarret onkin nyt näitä Meyle. Varmaan ihan alkuperäiset. Ja onneksi löytyy. Mä vähän pelkäsin, että täytyy koko tukivarsi hankkia uusi. Mutta onhan näihin oli juuri näihin Meyleen sitten pitäisi ainakin nyt sopia nämä pallot, mitkä voi tuohon vaihtaa. Nämä olisi muutaman euro halvemmalla varmaan esimerkiksi sieltä Trodosta tilaamalla. Mutta tuossa naapurin Motonetissä, niin kuin tässä monta kertaa mainittu, niin sieltähän niitä löytyi hyllystä. Jarruletkuja siellä ei ollut kuin 1 kappale hyllyssä, mutta toisaalta vaan toi toinen puoli oli hapertunut, toinen näytti paremmalta. Muuten olisin laittanut molemmat, ei noi maksanut juuri mitään. Tällaiselta näyttää tää uusi pallo. Ja on se vähän erilainen tää taustapuoli. Pitänee vaan prässillä se tosta painaa ja kyllä sen pitäisi tulla sieltä. Tää on nyt sitten ihan täysi arvotus, että onko nämä jousipuristimet yhtään sen parempia kuin toi vanhakaan. Eli vanha oli siis tämmönen. Varmaan mä oon joskus koittanut tätä viritellä johonkin käyttöön, kun siellä on tommosia prikkajuttuja. Tästä taitaa olla jo kierteetkin vähän kulahtaneet. Ja sitten tämä kaniitti kiinni, että mä en enää saanut löysättyä tätä koko hommaa. Mun mielestä ongelma tässä on se, että tää ei purista tarpeeksi nyt tätä. Ja me saadaan tässä jousessa kuitenkin vaan kiinni niin kuin yhdestä kierroksesta. Niin tää ei mene tarpeeksi sillä. Toivotaan, että tässä on vähän lyhyempi tää leukojen matka. No niin, en tiedä. Onko tästä mitään iloa? Pituutta tällä nyt on reippaasti, mutta sillä ei nyt ollut meille mitään merkitystä. Tää olevinaan vähän niin kuin hienompaa tekoa kuin tää Alpis, mutta ei se taida. No niin kuin sanottu, joka tapauksessa kyllä me se jotenkin saadaan viritettyä ihan varmasti. Tässä ehkä voisi harkita semmoista, että vaikka tää nyt siis tää toinen, kun näitä kahdella puristaa, niin jäisi ikään kuin jumiin tonne, kun sen löysää, niin voisi sen toisen avata ja avittaa sillä toisella tätä ulos sitten. Joka tapauksessa täytyy saada kiinni niin kuin 2 niin kuin kierroksen yli, eikä pelkästään 1, kun se ei tule riittämään tuossa puristuksessa. No ottikohan se tää iskari nyt jotenkin itteensä, kun tän pitäisi tulla täältä oikeastaan itsestään ulos melkein tuonne 16, 160 milliä, kun vertaisi tuohon toiseen. Eli nyt vaikka mä puristan sen jousen miten, niin enhän mä tätä mutteria saa kiinni, ellei tää täältä vapaaehtoisesti tule ulos. Koitin sitä tuossa vetää ja se sieltä meinaa tulla. En tiedä. Mä sitä tuossa puristelin aiemmin ja koitin testailla, että onko siellä vielä tehot tallella, niin nyt se on näköjään jäänyt tällaiseen asentoon. No, työkalut toimii ihan hyvin. Ei tullut nyt kaikkea kuvattua. Meni vähän taisteluksi tämä homma, eli nyt jouset on tuolla lautasissa kunnolla. Niin joo, ja se tuli tietenkin todettu, että iskarit on kyllä aika loppu. Ne on aika pahassa kunnossa. Liikkuu aika kevyesti käsiin ja sitten se ei muutenkaan puske mäntää enää kunnolla ulos, vaan se jää sinne sisälle. Varmaan siihen asentoon suurin piirtein, mitä se on, kun auto on niin kuin rattaillaan. Eli voisi sanoa, että siis iskarit on surkeet tällä etupäässä. Takana yksi oli
lommolla, siellä on muutenkin jouset poikki. Eli voisi sanoa, että koko alusta alkaa olla vaihtokunnossa. Mutta sen sijaan, että mä investoisin tämmöisiin alkuperäisiin kamoihin, niin mieluummin ehkä säästää rahat siihen, että pannaan joskus kunnon alustasarja. No seuraavaksi meidän pitäisi yrittää nää saada pois. Ja sen verran katsoin jotain video niistä, että kyllä ne näkyy saavan ihan tuolla autossa paikallaankin vaan lyömällä pois ja sitten jäljelle jääneet jotkut kumiholkit sun muut tuosta ulosvetäjällä saadaan pois. Eli se olisi ollut mahdollista. Mutta mennään nyt näin, kun on kerran irti. Mulla olisi ulosvetäjä tietenkin tuohon, mutta sekin hajosi silloin aiemmin. Saisi tosta kiinni ja vedettyä tuon, mutta yritetään jotain. Mielenkiintoista, miten tuolta tulee täältä puslan sisältä aika paljon vettä. Eli se on ollut täynnä vettä. Tämä Strongflexin design on nyt tällainen niin kuin kaksiosainen. Toinen holkki on varmaan tarkoitus olla sitä varten, että ylipäänsä saadaan painettua tuonne sisään ja sitten kai edetään tämä pienempi tuonne perään. Ehkä lopuksi sitten vasta tuohon päälle tai sitten jotenkin, voisiko se olla niin, että tämä on niin kuin valmiina täällä. En mä tiedä. Ehkä ei, koska jos mä lähtisin prässillä painaa, niin tää saattaisi levitä tänne jonnekin jotenkin näin, niin mieluummin ehkä ne molemmat painaa sitten tuolta ulkopuolelta, eli näin. Näinpä kai. Niin, nyt kun näitä tarkemmin katsoo, niin tää on meyle, eli ilmeisesti alkuperäinen tukivarsi, mutta tämähän on joku muu. Täytyy toivoa, että käy niin hyvä tuuri, että se sopii se sama pallonivel tuohon
muuten tällä ei tee mitään. Eli paljos tää on? Tää on sen 4/8. Ehkä about sama. Katsotaan miten se pallo sanoo. Se tulisi tohon tuolta puolelta. No joo, kyllä se siihen tuntuisi varmaan olevan ihan tiukkaa. Ja tähän se ainakin sopii. Joo. Piti tässä vielä varmistaa, että kun on erilaiset ne tukivarret, että onhan se geometria ihan sama. Se olisikin ollut aika jännä. Joo, eiköhän se on joskus ajettu hajalle tää toinen nurkka ja sinne on joku tällainen joku no-name tarvike tukivarsi tullut sitten. Pallonivelet meni siihen nyt paikalleen jopa ihan oikein päin ja näyttää ihan hyvältä. Meinas käydä kyllä iso moka tossa, kun käytin tätä siellä alla. Ne oli ihan todella lähellä, että mä ois valmiiksi puristanut tuolla prässillä tätä palloakin sitten tavallaan pilalle, kun se jäi vaan ollut tarpeeksi pitkä tää mun holkki siellä alla. Mut ei onneksi käynyt aivan niin, että lähellä oli. Alkaa olemaan nää nipussa. Tänne vaihdoin jarruletkun, kun vanha näytti tältä. Ei siinä nyt mitään vikaa, tää pinta on vaan halki tosta, mutta parempi vaihtaa. Totta kai olisin vaihtanut molemmin puolin nää, mutta kaupassa ei sattunut niitä olemaan hyllyssä. Se jää nyt sit vaihtamatta. Niin täältä, joo. No sitten seuraavaksi olisikin tää kallistuksen vaka ja tanko. Mulla on ne uudet puslat siihen on jo. Eli nää on jotenkin niinku mun mielestä niinku oikein todella väljän tuntuiset, että tästä saattaa olla jotain hyötyäkin vaihtaa ne. No, tässä oli tää tämänkertainen jakso. Saatiin tuo etupää jokseenkin kuntoon. Tosin keula on tällainen aika lötköpötkö edelleen. Sieltä kuuluu vähän epävääräistä ääntä, kun nuo iskarit painuu pohjaan. Eli ei missään tapauksessa ole kunnossa. Mun pitää keksiä mitä mä sille teen tässä talven aikana. Nyt Bemari saa siirtyä
tuohon pihalle, otetaan käyttöautoja, tehdään vähän syyshuoltoa ja semmoista. Ja suunnitellaan muita juttuja, mitä talven aikana tehdään. Mutta tästä tällä kertaa. Moro!